Terve te, kauheat katsojat, kuuntelijat. Nämillä sanoilla minä olen tervehtinyt teille jo läs 27 vuoden radios ja vielä 26 vuoden televisiones. Provoin omassa Kolatselän kylän skolassa direktorannu. Ympärö oli meillä kolme metsämuotoa, kun sanottiin lesopuntoa. Käsenselgy, Naravonne ja Koivuselgy. Lesopuntat ruvettiin häviämään, kaduamaan. Minun leipykin hävinnyt Kolatsellässä. Sillä aikaa vielä vuonna 1972, kun se lähin Kolatsellässä päin. Skolassa oli vielä 200 lapsen, keiva 250 ollut. Nyt on yksi neljävuotinen prihatsun kaikkiita. Emänty rodoi Nadežda Markovna, matematiikan opastajannu ja pidi leipivaihto. Ennen sitä minun houkuteltiin Petroskohtajan ja Grigori Nikolaj Makarov kielen istuutta kutsuksen, eli kun oli tullut käymään istuutta, tulin käymään, olisi rodotila. Jänkö maksat, hän sanoi silloin nuorella mieheltä, perheettömällä se oli tyhjy jengu, se miten piti risoa eloitilla. Ja eloitilla löydyn hei, minä kieltävyyn. Ja sitten Nikolaj Konstantinovich Prokofjev, silloin TVN radion päällysmies, Ivan Aleksej Šakev mulle sanonut, Kolatsella olisi Karjalan skolan johtaja. Hän ei voisi tulla. Nikolaj Konstantinovich tuli käymään. И ehdotti tulla Annamo rouvon, Annamo eloitilan, Annamo emäntälle rouvon lapsien päiväkoit. Minä elokuussa 1972 siirryin tänne Petroskoihin, no pere jäivi buveksi sinne. Вот sit minä puutun vuonna 1972, tässä Nikolaj Konstantinovich Prokofjev on Ivan Aleksej Šakevin ehdotuksessa tähän uuteen leipään. Alko oli tiettävänä kummallista nähtä, te ollaan joudalaiset. Mitä sen tähän, millä annettiin nedeli aikaa Harjavu katselle. Ne nimittäin hautoi Vyacheslav Aleksejevich tekniikka, kui käytte tätä nauhuri magnetofonoa. Rahvas katsoi, kenko sitä nauhoa leikkoa liittely, kenko dubakko, kuri tellalla jolla se, kun on, ei ole mitään heiltä rodosta, ei ole väliä aikaa. Ja sitten kun itse totuin, tämä rodot tuttavustuin, ei täytynyt nedeli päiviä, piti toisi suvattoin tulla pyhinpäiviin leikkomaan, niillä oli nauhoita loodimaan pagina Karjalan kielellä. Opastajannu, toimittajan rodo, enimittäin autoi Martikainen Hilja Matvejevna. Hän oli TV-päin, tiedi kai hyvät pahat puolet tämän rouvon, ja oli aina valmis auttamaan. Hänen avulla minä lain moni vuosi kestäneen, keivää vuotta 25 Karjalan ohjelmaan, se oli suovattu ohjelmu. Sitten oli 4-5 paginoa eri teemoihin. Se oli suomenkielisiä paginoa, oli karjalankielisiä ja vepsänkielisiä. Ja sitten kun tuli vakituiset nämä alalliset rodajat vepsänkielellä, eniten pagis vepsänkielellä Alevtina Ivanovna Andreeva, hän oli molotsi rodaj. Kirjoitti runoa, kirjoitti pajoa, no hän itse rikoi, jo myy häntä kaikkiin jälpeen budisiimaan, sitten ruvun jatkoomaan. Oli valmis rodamme hyöt päivät, niin kaikki hän kerkii. Sanoin vähän sinne alevu, hän rodio luodi paginoi, ei TV luodi paginoi. Ei se istua kahtel stuulalta, kahtel koi, sanotaan koirukadua, mukalla sinne sorrut, mukaan rodi. Rodomatkal päin ajettiin Lilja Suvanoli, Julia Filatova ja hän ei kuuli dorgal vepsämoa päin tulles. Ensi rodovuun vielä rupeen karjalankielisiä paginoja TV-loodimaan. Alussa ne paginat oltiin kerto 3 kuussa. Ja sitten minä lienne, oliko se minun veerys vai oliko se isäntien veerys, käskettiin loodia joka kuudu. Oli minun ylen hyvä abuniekku, kollega Viktor Jefimov. Hän pakisi 4 kieltä yhtä hyvin. Karjalo, Suomea, Venäjä ja
Anglian kieltä. Sydämiestä hyvää sanallisuus mustalainen Viktor Piazajakuntat Lohe, eli Kalevala, oli valmis heti paikalla. Reppusen selkä, nauhurin selkä, ei ole valmis matkaa. Mutta muka se lähti minulle TV-roodo, rodi-roodo, ja putui ajella kai karjalla pitkin poikkisin, Algajen Lohes, loppujen tuossa Hiitola Lahden pohjaan, Suojärvi, Anuksen juppu tuonne Mihailovskoi Kuujärvessä. No suuret pienet kylät on kai kävelty, kun se oli Karjalastu. Tuksa rahva siitä hyvän kapustan kasvattamisessa. Vuonna 1972 nämillä pellolla oli kasvatettu 728 senttiä. Se on Karjalan paras tulos. Nämien pellolla nimentänyt jo 15 vuotta on Jadokia Vasiljevna Kalachova. Jadokia Vasiljevna, a tänä vuonna vittu on teillä pellolla, minä suuruus? 35 hektaaria on tänä vuonna istettu meillä kapustua. Meillä on kai pietty potkormittu kajolla. Kytkiet on kai kapustat 35 hektaaria. Ajettu vakaluen välilöillä on kai. Puutui kyllä. Esimerkiksi istutettu piti yötä istua dejuuria, polttua, savuttua, stobis passi ei vaiku kapustu meille. Keton teidän brigodas rahvastu? Brigodeolosuuri? Meidän brigodeolosuuri. No, meillä on aamuiset ruodajat, Karpoa, Maria Andreevna, Tarabaeva, Zoja, Vasiljevna. Hyö aamui ruotaa ja heille voi dovieria luvoi ruodo. Mieli henki? On nuori komsomolkavion. Дикуа Людмила Васильевна, и энзи вутту руадау Алексеева Людмила Васильевна. Трактористо мейле энзи вутту, но хай руадау руавот кай хювин. Гондексел тулов айо, кузи чуасу, точ тулов виш чуасу, и лахтео кайки зиальги мэжиксе. Кен он тракторист? Кюриев Владимир Федорович. Мина качон эрхил ваголоди, онгон капуст мину керас, он айган капуст? Айгасту капусту, а мейле пида сдая сада виш тошту тоннуа. Но мы заведимо сида сдая 25 päivällä iulialla. I dumaachemu pluanaan luodie. No i mitto on tietysti sanotaan, että tänä vuonna mitto nurrai syksyllä soha peltolla oli päin. Väki on näin pandu nykyään. Syksyllä tahtoisimme suoja 500 senttiä hektuaras. Luon on meille 450. Hyvä, seetä teille lykkyrouvas. Pasi vietetty Vasiljevna. Silloin se oli yleensä helppo ajella, kävellä, kun oli oma valdo. Kun ne tahtot, silloin näin päin sanoi, että päivän perässä on masinjunga pihassa ottamassa. I, oli helppo, että sanomaan tuonne minä Kalevala padana, monta kertaa olen niissä samolyotalla. Chos vajaa, chos saigo, vizrublio biljettä, niin sen olen padana Karjala siellä, liivo Kalevalas. Lentelinkin sortavalla, kerta kahte kolme ne nimittäminen paadanalpäi paadanan chupuseen kaikki minä se shalloi shalgovorat voi järvet mitä se oli sen chupun karmasella jälles karhomege alga ja sinne loppussa shalgovorassa vaikea sanoa kusen ollu kerran miljene kerähmöl kellin Nagrama rupeaa filatoa, sanoo tiede suuret pienet herrat, kaikki sovhoosois, kaikki kylis. Katso minä enhän vaikka kirjoitellut maalroodajisiä. Olin kalastajilla, olin metsän kodilla, olin kulttuuroodajien kello. Horoi kirjoittelin pieni, suuri, Dubalovan, Karjalan, tämä on minua, Prežan. No, vot, KGB:n lauluyhtiö oli Korsaspäi, Essoilan tago KGB, korsinskie golosistie babki. Nagretti, että Filatov tiede kai. Minä shutkaks Essoi, minulla teidän Karjalan kylis, joka talois, kenenkin kudomas chupuse kuimago, oli siinä nagramistu. Rahvas otettiin yleen hyvin vastaan, mieli hyvin vuotetti, entiset tuttavat konsutulet. Minulla oli joka kohtaus tuttavoi pidee se vielä sanottu sillä aikaa. Suuret pienet herrat, karjalaiset, ei pengottu, ei syrjitty karjalan kieltä. Kaikin suostutti. Karjalaiset kaikki hyvin otettiin vasta, ei paisti, ei hujusteltu, ei pengottu, ei syrjitty omaa karjalan kieltä. Nykyään kielen kielä on moinen, että kieli on kadumassa, pitää sanoa oikein. Se, miten se on, että vaikka omalla himolla opastoi Karjalan kieltä.
Lyhkäämme myös jonkin verran opastamme lapsia, siellä sanotaan suuria luguloja. Mibu on se opastaminen, se on itse kielasteleminen kertomuksessa edellisessä. Sillä tavalla myös hävitämme, lyhkäämme, kehitämme karjalan kieltä. Tosi, että nykyään on meillä katso, oma lehti edellisessä kerran. On karjalan websain kielellä, on suomen kielellä, minun pakkisen karjalan kielen lehteenä. On Kipinä, on Karelia, siitä on se karjalan kielisi. No, me yksi kieltä hävitämme kaikilla tavalla. Muututa paikko nimet. Sillä tavalla hävitää karjalaiset suomalaiset nimitykset. Häviä kieli, häviä rahva, sen mun pitää tietämään, että konstateltiin, karjalaiset paikko nimetkin muututaan. Voi jää kai muutella, että tuossa meitä vielä tiettiin ja mustettiin. Nuorella polvella, jonka jälkipolvella, heillä on samantekevä yhtämoinen vittuni paikka, niin onko se Jyrki Ostrov vai Jyrki Mäki kerran, minä ensi vuotta konservoin tuo heinäkuvas, sennoiskuvas, lähellä kysyin sordu, venäjän kieltä opastin siihen. Minulle se keilijänä sanoi, eihän kaikin suvaita ja Karjala siitä. Sinä sanoit Karjala. Minä sanoin, että olet tosi karjalaisia jälkiperäiset. Kuiva olemme jälkiperäisiä. Täällä me ollaan toiselle tehty karjalaiset. Kysyisi ympäriltä teille. A missä voi teijät? A teijän teillä enemmän painoa sanoisi kuin karjalaisia suomalaisilla. Kuiva muka leite? Muka leitellä. Motor savut slušat ne možno. Nagrama ruvetti. Katsilla. Työpaikaiset vanho ravas paikaiset olivat tähtävää, kun me karjalaiset paikaiset menisivät siellä tavullaan painokseen. Mukaisesti suostuttiin nagrama ruvetti. Niin, että karjalan kieli tällä tavalla kaloi esimerkiksi ruvennut tähtävää suhtautumaan, että TV-tä radio kuultaa sillä aikaa, kun on siellä, ketä kuuntelijoita katsoi. Pitäisi jallat pystytte rahkistokseen. Niin luja kysyä, tahto netto tote säilytte karjalan websään suomen kieli. Pitää antaa valdu rahvaa kuunnella heillä pätevää aikaa, kun se on kois nuori rahvas. Kun se on kois lapsi, kun se on kois heidän vanhemmat. Ja meillä vanhuksilla, kello on peil 60, peil 80, vuoden ikään minun muita kielen mustannut tiedä, mitä pakisemme. Piti olla rohkeampi mennä meidän rahvahankkeella. Piti olla sievännyt ja sulavannut, kun se menee rahvahankkeella pakistanalla. Piti olla rahvaa esiin, ei sellin. Sanotaan hyvä sana leppilämpi, paha sana tuomikatkia. Mukaisit, kun tulet rahvahal sinne pakinaan, mukaisit sinun rahvas vastahottoon. Mennet sinne puhdistuksessa, mennet sinne, mukaan sinulle olet hyvä, sinulle olet petroskolpea, sinulle olet suures leiväs, niin kuin voidaan olla tässä kylillä, että kehtoat siihen vanhat. Rahvas pitää suun kiinni ja pitää rohkeimpaa paistaa omalla kielellä. Minä nykyään katson ja kuuntelen talvella, kun enää joutavaa aikaa, radioita, TV-tä. Nuoret suvan ja gazetankin puolella enää keinälde suomen kielinen sana. Toisi oli se sama sana karjalan kielellä, pitää sana niin kuin pouksumma katsahtellaksi. Tiettävänä ei kai sanat löytä sanakniikoissa, no käytännölliset sanat, kun me joka päivä pieme, joka kohtaas päitä, ne löydyttäisi. Pitäisi olla tarkempaa, sanotaan sanan polvesta. Sana voi olla enemmän satattua, kuin seivä satattua, enemmän lyhyä sanoa. Ja sanomia tosi voimme loukata, voimme abibuttaa, kun se käytämme venäjän kielissä sanoa, kun se olisi meillä oma karjalan kielinen sana. Mutta muiset toivomukset, poksuma katsotukseen. Sanakniikoi ei rohkeimpa paista rahvahankkeella. Ei pidä varata mennä rahvaa. Pien kerran sanon, kuimineet rahvaa esiin, mukaan rahvaa sinun vastahottoon. Tässä pakinassa minä jätin monitsematta ne, ketä olivat minulle tosi suuren avun. Ilman niille kinoperaattoroja, kun minä sanon, minä olisin ollut tyhjy mies. Minun alka jo Yle-Näjällä autetti ne ensimmäiset, sanoma Mikhail Makarkin, kuten kellain ensimmäisiä askeli televidiniies. Aleksandr Zakharov, Gennadi Groshev, hänen kellain kierrelle Karjalaan pitkin poikkisin, monta kertoa Ivan Tralenkon kell.
Äijän laittu, Volotoskonkel sanoma, hänenkin laittu, suuri pakin tuksalaisen perhe kuikunoina Galina Nikolaina ja Vladimir Ivanovicina hänen perheinä. Toinen yksi oli perheen kyndäi, toinen suivataan katsoi. Tiettävänä suuret passivot Aleksandr Vesinal. Hänenkin olen kävellyt tuossa Karjalan ristää rästää. Olen ollut monen kertaa Suomessa karjalaisenkin prosenikolla. Olen käynyt Suomen lappalaisen luo. Kaikki suuret passivotkin olivat minulla avuus nämä kaivuvet.